No niin, tässä videossa mä kerron 3 eri Brawleria, ketä on nerfattu huonommaksi. No niin, tässä ekana on Charlie, ja se Charlie iskun lataus on hitaampi, ja se super kestää vähemmän aikaa, ja sitten ne hämähäkit kuolee nopeammin. Ja sitten tulos. Paljon vaikeampi hallita peliä, selvästi heikompi. No niin, ja nyt tässä seuraavassa mä kerron lävriästä. Ennen pystyvät pommittamaan kaukaa ja olivat tosi ärsyttäviä. Nyt heittomatka lyhentynyt, vähemmän vahinkoa, tulos. Ei enää hallitse pitkää matkaa, helpompi tuhota, ei enää niin hyvä. No niin, ja nyt viimeisenä Brawlerina Surge. Ennen sai nopeasti superin, pystyi päivittämään itsensä nopeasti vahvemmaksi. Nyt Hypercharge latautuu hitaasti, hitaampi kehittymään pelin aikana. Tulos. Ei pysy mukana nopeitten tempoissa pelissä. Mennyt selvästi huonommaksi. No niin, kiitos kun katsoit videon. Kattokaa tää video, tää on sen kuvaake. Menkää kattoon tää on tässä kanavalla. Menkää kattoon tää ja tykätkää ja tilatkaa kaikista tän kanavan videoista ja tilatkaa tää kanava ja kommentoikaa mitä haluatte. Me tehdään tänne Brawli-kontenttia aika paljon, niin sitä tulee. Kiitos kun katsoit videon, heippa!